Jenni sanoi, että mulla on lapsen pyöryttä kasvoissa. Mutta oikeasti se tarkoitti, että mä oon ällöttävä, löllyvä kasa. Mun pitää olla vahvempi. Tästä lähtien ei mitään ylimääräistä. Selkeät tavoitteet. Mä pystyn siihen. Mitä sä teet? Siis tää tippui sun laukusta ja aukesi itestään. Paljon se heit lukee? No tarpeeksi. Miks sä pidät kirjaa sun syömisestä? Mun syömiset ei kuulu sulle pätkääkään! Anteeksi, että mä luin sitä sun päiväkirjaas. Kyllä mä tiedän, että sä vaan velaat, että sä pääsit kertoa muillekin. Sitten voitte kaikki nauraa mulle yhdessä. Mikä sua vaivaa? Miks kukaan haluaisi nauraa sulle? No mistä mä tiedän? Kaikki vaan hokee kokee, että syö. Kuka ei taju, että mä oikeesti haluun? Niin, koska ne haluaa, että sulla on kaikki hyvin. Sä oot niille tärkeä. Sä oot mulle tärkeä. Mitä noin jo? No toi on tähti ja tuossa on sydän. Et sä aika epämääräisiltä. No mä olin pentun aika nirsa. Mä olisin mieluiten vetänyt pelkkiä nakkeja, mut sen mielestä se oli liian yksipuolista. Sit se keksi leikkaa hedelmistä tollasia kuvioita, että mä kiinnostuisin. Niin. Anna mennä. En mä niitä oo myrkyttänyt. Tehdäänkö diili? Millainen? Mä en kerro kenellekään siitä sun päiväkirjasta, jos sä lupaat himmaa tuota sun diettiis. Ja kaupan päälle mä lupaan opetella paremmaksi hedelmänveistäjäksi. Mä loukkaan, jos et saa jo maistaakaan. Okei. Mä maistan.